Hän laittoi kahvia kuppiin. Hän laittoi maitoa kahvikuppiin. Hän laittoi sokeria maitokahviin. Sekoitti pienellä lusikalla. Hän joi maitokahvinsa. Laittoi kupin takaisin, puhumatta minulle. Hän sytytti tupakan, teki ympyröitä savulla, laittoi tuhkat tuhkakuppiin, puhumatta minulle. Katsomatta minua hän nousi. Hän laittoi hatun päähänsä. Hän puki sadetakkinsa päälleen, koska satoi. Ja hän lähti sateen halki ilman yhtäkään sanaa, katsomatta minua. Ja minä laskin pääni käsiin ja itkin.